Kerro nyt, kuinka Wolt toimii ravintolassa. Woltista voi tulla kolmenlaisia tilauksia. Ensimmäinen on tavallinen tilaus, missä ruoka tilataan ja kuski tulee noutamaan sen samoin tein. Seuraava on, että tehdään se johonkin tiettyyn aikaan, esimerkiksi tunnin päähän tai jopa huomiseksi. Ja kolmas tapa on se, että kuluttaja tulee itse noutamaan ruokansa. Kaikki nämä tilaukset voidaan hoitaa samalla lailla tässä meidän järjestelmän ruudulla. Ensiksi tilaukset tulevat tänne Futureen, josta niihin ei parane koskea, koska ne siirtyvät automaattisesti siitä tänne preparing-tasolle siinä kohtaa, kun on aika ruveta niitä valmistelemaan. Esimerkiksi juuri nämä ennakkoon tilatut ruuat huomiselle, ne siirtyvät silloin automaattisesti tähän kolumniin, kun niitä on syytä ruveta valmistelemaan. Siitä syystä on ehkä hyvä, että jopa piilottaa tämä Future-kolumni. Sen jälkeen, kun ruokaa lähdetään valmistamaan, täältä voidaan avata ja katsoa, mitä tilauksen sisällä on. Eli täältä näkyy, mitä tilauksessa on sisällä, ja täältä näkyy sitten tilaajan tiedot. Voidaan myöskin automaattisesti laittaa järjestelmä tulostamaan pongikuitti, mutta se voi täältä myöskin manuaalisesti tulostaa uudelleen. Ja tämä voi sitten siirtää ja lisätä tilaukseen mukaan sinne pussiin. Sen jälkeen, kun ruoka on saatu valmiiksi, se voidaan siirtää tänne ready-tilaan. Ja tässä kohtaa lähtee nyt viesti sitten ruoan toimittajalle, kuljettajalle, joka tulee sen noutamaan. Ja hän tulee sen noutamaan tilausnumerolla 129, ja sen jälkeen kun se on ojennettu kuskille, se voidaan siirtää completed-tilaan, jonka jälkeen ravintolan ei tarvitse siitä enää huolehtia, vaan kuski hoitaa loput. Ja sen takia myöskin tämän completed-kolumnin voi piilottaa. Se, miten nämä tilaukset siirtyvät automaattisesti täältä Futuresta tänne preparingiin, se johtuu näistä niin sanotuista timesloteista. Eli ravintola voi määrittää, kuinka pitkiä heidän aikavälinsä ovat ravintolassa ja kuinka monta tilausta he pystyvät toimittamaan siinä annetussa ajassa. Tässä meidän esimerkkiravintolassa meillä on 5 minuutin timeslotit ja ravintola pystyy toimittamaan 5 tilausta 5 minuuttiin. Siinä kohtaa, kun tulee se 6. tilaus, niin se menee sitten automaattisesti seuraavaan timeslottiin. Ja tämä aika kommunikoidaan aina Woltille automaattisesti. Eli ravintolan ei tarvitse itse kommunikoida Woltille, kuinka kauan tilauksen valmisteluun menee, vaan se tehdään automaattisesti perustuen näihin timeslotteihin. Esimerkiksi jos on todella ruuhkaista, tilaus saattaa mennä usean timeslotin päähän ja sen jälkeen me kommunikoidaan Woltille, että tilaus tulee valmistumaan 35 minuutin kuluttua. Myöskin ruoka-annoksille voidaan antaa valmistusaika ja nämä 2 aikaa lasketaan yhteen ja ne lähetetään sen jälkeen Woltille. Jos on kuitenkin sellainen tilanne, että tulee liian kiire, niin voidaan laittaa lisää tai vähentää kapasiteettia näistä timesloteista. Se tapahtuu täältä Manage Capacity-nappulasta ja tänne voidaan nyt laittaa esimerkiksi, että seuraavan 60 minuutin aikana meillä on vähennetty kapasiteetti. Voimme ottaa 3 tilausta vähemmän vastaan per timeslotti. Eli nyt me voimme ottaa käytännössä ainoastaan 2 tilausta per 5 minuuttia vastaan. Ja näitä timeslotteja voidaan itse sitten määrittää tuolta meidän taustajärjestelmästä ja siinä kannattaakin kiinnittää siihen huomiota, että ne saadaan asettua kohdalleen niin, että ravintola pysyy tilauksien perässä. Ja on myöskin syytä huomioida, tähän järjestelmään tulee kaikki tilaukset, tulee niin Woltti kuin oma itsepalvelukioski, verkkokauppa ja kassatilaukset, kaikki tulevat tänne samaan timeslottiin. Niin on hyvä määrittää se, että ravintola pysyy hyvin mukana tilauksien toimittamisessa.